Menopaluu testaa nyt taas oikein toden teolla, nimittäin mulla on tässä ajohallit päällä, systeemit kondiksessa, mutta mulle vähän epätyypilliseen tapaan tää paikka, missä mä ajan, ei olekaan asfalttia vaan. Jep. Elämäni ensimmäisen kerran tänään lähdetään vetää rallycrossia. Katsotaan mitä tästä tulee. Onneksi mun ei tarvitse selvitä tästä kaikesta yksin. Mulla on täällä coachi mukana, Joni Viiman. Rallycrossi, miten sua yhdistää nämä kaksi asiaa? No mä oon ite ajanut rallycrossia 2012 vuodesta lähtien ja Jenkeissä menin 4 vuotta ajellessa, voitin siellä 2 mestaruutta. Ja... Mitkä sun neuvot on niin kuin mulle, että kun mä tuun rata-autoilijana äärimmäiseltä pidolta tällaiseen ihan uuteen rallycrossiin, mistä sit taas puolestaan on sitä soraa ja renkaatkaan jos liksit, vaan ne on tommoset sekalaiset jotkut. Kyllä mä sanoin, että tärkein on, että tunnet sen auton, mitä se tekee. Tunnet koska se auto on niin valmis menemään kaasua ja näin. Ja siis se pidon tunteminen on erittäin tärkeää, kun se vaihtelee koko aika. Okei. Tää on ihan selvä. Joo, nyt mä osaan tämän jutun jo. Tää on ihan hyvä. Jes, näitä ajaa. Meikäläisellä on pari settiä tässä takana. Ja täytyy sanoa kyllä, että ei mulla ollut aluksi mitään aavistusta, mihin mä oon tulossa ja mitä mä oon tekemässä. Ensinnäkin fakta se, että tämä on etuvetoinen, on ollut suuri shokki. Ja se, että se sutii ja se, että se saa sutia. Ja jotenkin niin kuin tää sora, liukuminen, kahva edellä meneminen. Tässä on niin kuin paljon asioita, jotka on mulle täysin vieraita. Mutta ainakin jollain tavalla mä saan siitä pikkuhiljaa jonkinnäköisen otteen. Ja mikä ikävintä tässä on se, että just kun alkaa tuntuu hyvälle, niin sit mut laitetaan lauantaina Kouvolan SM-kisoihin ja mun rinnalla on 4 muuta kaveria ja me mennään sinne ekaan mutkaan ja sit ehkä kolisee.